suurhyökkäystä ja sen juuri alkaessa. Sää oli verrattain huono tuossa Karjalan kannattelua. Kun hyökkäys sitten alkoi, niin lentorykmentti 4 valmistautui suorittamaan hyökkäyksiä, näitä etenemisteitä ja siellä liikkuvaa kalustoa vastaan, mutta sää todella oli heikohko, mutta kuitenkin sitten... Mikrofoni. Eikö tämä kuulu? Mikrofoni mielestäni sitoo miehen niin, että tekee mieli puhua tästä. Minä koitan puhua vähän kovempaa. 11. päivä illalla laivuun 46 määrättiin 6 Dornier koneella suorittamaan hyökkäys tuohon Kivennapa-alueelle. Kivennapa on tuolla kohdalla suurin piirtein. Ja näistä koneista ammuttiin alas 3 palasi. Ja kun me läksimme sitten rykmentivoimin seuraavana iltana 38 koneella liikkeelle, niin kyllä se huhu oli kiertänyt, että nyt taitaa tulla kovat paikat meillä edessä. Rykmenttihän oli ryhmittynyt niin, että Onttolassa oli 2 laivuetta. 1 laivu oli Wärtsilässä ja 1 oli Mensuvaarassa. Ja tämä rykmentti koottiin sitten ja se käsitti 20 peltiheikkiä, 14 JK:ta ja sitten 4 DF-konetta, 38 konetta. Haluaisin tuossa vähän puhua JK-koneesta. JK-koneessa oli erittäin hyvä varustus ja kun tuolla maalilla oli matala sää, niin pommitus tultiin suorittamaan vaakapommituksena ja siinä mielessä koneet varustettiin siten, että tuolla kuilussa oli 10-50 kilosta ja siiven alla näissä ripustimissa 4-2,5 kiloista, siis 1500 kiloa, ja oli annettu ohje, että pommin sytytys säädetään herkällä. Pommin sytytys näissä koneissa, niin kuin myöskin Dornierissa, oli erinomainen sähköinen. Se merkitsi sitä, että pommit saattoi pudottaa myöskin suutarina, jos esimerkiksi lentoon lähdössä tuli huolia. Moottorihuolia, niin saattoi keventää konetta. Myöskin ohjaamosta pystyttiin säätämään tuo sytytys, herkkä sytytys tai hidasteinen sytytys. Ja myöskin tietenkin pommin väli. Tähtäimenä tämmöisessä hyökkäyksessä käytettiin TM42 mekaanista tähtäintä siitä syystä, että tuo optinen vaakapommitustähtäin, joka oli automaattinen ja erinomainen, se soveltui korkealta hyvässä säässä tapahtuvaan pommitukseen. Ja syöksypommituksessa oli taas oma puoliautomaattinen STUVI-tähtäin. Näin me läksimme 14 koneella liikkeelle ja lento sinne kohteelle tapahtui kommelluksitta. Minusta tuota hyökkäystä ja toimintaa kuvaa erinomaisesti meidän naapuri Ventuessa Kornetti Leheskivi, joka toimi tähystäjänä, niin hän piti päiväkirjaa ja jos sallitte, niin minä luen siitä päiväkirjasta pienen otteen. Päivä. Sää on niin paljon parantunut, että pääsemme mukaan.
Lähdemme illalla 23.15 Sirpalle pommeen pommittamaan Kivennapaa Mainilan välistä tieosaa. Olin omassa koneessani IK-265 ohjaajana Utsi, lentomestari Oksala, sähköttäjänä korporaali Seppänen, ampujana alikersantti Santavuori. Lensimme ensin Valkjärven itäpäähän ja siitä Kivennavalle. Olimme viimeisen Iisalon partion viimeinen kone. Lähestyessämme Kivennapaa huomasimme sen olevan tulessa, samoin kuin lähikylätkin. Johtokone ajoi ohi ja alkoi sitten kaartaa vasemmalle. Kun tulimme maalin yläpuolelle, alkoi IT ampua. Pyysin kaartamaan vasemmalle saadakseni tien tähtäimeeni, mutta emme voineet IT:n takia. Korkeus oli 1500 metriä. Vihdoin pääsimme vasemmalle ja sieltä tielle päin, jolloin päästin pommit menemään. Pommisarja leikkasi maantien, mutta samalla alkoi ryssän IT ampua. Taivaalla oli täydellinen ilotulitus. Viimeisenä koneena saimme koko ryöpyn niskaamme. Sähköttäjä ilmoitti IT:n suunnan ja Utsi väisteli. Nyt tulee vasemmalle. Kaarromme oikealle ja joudumme lentämään suoraan vihollisen puolelle. Yhä uudet putket yhtyivät puhumaan. Nyt tulee rautaa taakse. Ja nyt vingahti punainen juova jo edestä. Olimme haarukassa. Tarkkaan ampuvat ryssät. Utsi painoi koneen liukuun ja samalla kaartoi jyrkästi vasemmalle. Syöksyimme 600 kilometrin tuntinopeudella eteenpäin. Vihollisen IT tuli jäi jälkeen. Pian tuli aivan hiljaista. Oikaisimme lähellä pintaa ja lensimme eteenpäin kohti pohjoista. Vaalean yön harmaa maasto hiveli melkein koneen pohjaa. 10 minuuttia lennettyämme matalalla aloimme sitten ottaa korkeutta ja paikantaa. Tuossa on vuoksi. Siitä pääsimme paikasta perille ja pantuamme kohti lentolaitteen päälle. Lensimme viivasuoraan Joensuuhun. Luutnantti Heiskasen konetta vastaan hyökkäsi edestä yksi airakopra, mutta Heiskanen käänsi vastaan ja ampui sitä tykillä. Suihku leikkasi sen lentorataa ja hävittäjä häipyi jyrkästi maata kohden. Lentomestari Perälän koneeseen tuli iso reikä korkeus vakaajaan 40 millin IT-osumasta. Niitä tuli kaksi, sekä korkeus vakaajaan että korkeus peräsimeen. Yksi BL jäi kateisiin. Se oli VR-202, jonka lähelle osui raskaan ilmatorjunnan granaatti. Myöskin VR-142 joutui tekemään pakkolaskun saatuaan 20-millisen tai 40-millisen osumia ohjaamoon. Se laski Uukunniemellä alas. Tältä näytti Leheskiven mielestä ja täytyy sanoa, että lentäminen tuossa 1000 metrin nurkilla noissa olosuhteissa niin oli kyllä hyvin hankalaa ja pani vähän hien nousemaan pintaan. Tässä oli näkemykseni tästä hyökkäyksestä.